SONERA-viihdepalvelun asentaminen Tervetuloa SONERA-viihdeasiakkaaksi! Entistä laajempi viihde- ja elokuvatarjonta on enää muutaman johdon liitännän päässä. Ota esille SONERALTA saamasi laitteet ja johdot sekä käyttöönottoon liittyvät tunnukset ja salasnat, niin laitetaan homma kuntoon. Tarvikkeemme ovat Digiboksilaatikosta pitäisi itse laitteen lisäksi löytyä seuraavat osat. Virtalähde Kaukosähdin paristoineen Ethernet-verkkokaapeli, SCART-kaapeli ja HDMI-kaapeli. Toinen laite on sonera viihteen modemi tai palvelureititin ja sen mukana pitää olla virtalähde, kaksi Ethernet-kaapelia sekä puhelinkaapeli. Laitteiden ulkonäkö voi hieman vaihdella, mutta kaikista löytyvät samat liitännät. Ethernet-kaapelit ovat myös värikoodattuja, Eli esimerkiksi keltainen johto menee keltaiseen liitäntään ja punainen punaiseen. Laitteiden asennus. Yhdistä digiboksi ja modemi tai palvelureititin. Tämä on helppo homma. Ota mukana tullut keltainen ethernet ja kytke toinen pää modemin tai reitittimen keltaiseen ethernet -liitantään. ja toinen pää digiboksin ethernet -liitantään. Yhdistä modeemi- tai palvelureititin laajakaistaan. Onko asunnossasi ADSL- tai VDSL2-liittymä? Kytke siinä tapauksessa paketissa mukana tullut puhelinkaapeli laajakaista modemin DSL-liitännästä asunnon seinässä olevaan puhelinpistorasiaan. Voit käyttää apuna puhelinadapteria, joka sekin löytyy paketista. Jos asunnossa on valokuitu Ethernet, ota Ethernet-kaapeli ja kytke se palvelureitittimen VAN-liitännästä asunnon seinässä olevaan Ethernet-liitäntään. Jos Ethernet-liittymässäsi on huoneistojakamo, liitetään palvelureititin suoraan siihen. Tässä on hiukan enemmän yhdisteltävää, mutta ei mitään raketitiedettä kuitenkaan. Kytke Ethernet-kaapeli palvelureitittimen VAN-liitännästä Jakamossa olevaan nousurasiaan. Yhdistä toinen Ethernet-kaapeli palvelureitittimen Ethernet-porttiin. Liitä Ethernet-kaapeli huoneistojakamon tiettyä huonetta vastaavaan rasiaan. Kytke tämän jälkeen Ethernet-kaapeli digiboksista asunnon seinässä olevaan Ethernet-liitäntään. Liitä kiintolevy digiboksiin. Mikäli digiboksiisi kuuluu erillinen kiintolevy maksutv kanavien tallennusta varten, liuuta se digiboksin pohjassa olevaan kiintolevyä varten tehtyyn lohkoon. Yhdistä digiboksi-televisioon. Enää yksi työvaihe ja varsinainen asennus on tehty. Ota nyt asennuspaketin mukana tullut HDMI-kaapeli ja liitä sen toinen pää digiboksin HDMI-liitäntään. Ja toinen pää television HDMI-liitäntään. Eikö televisiossa se ole HDMI-liitäntää? Sitten vaihdetaan piuhaa. Ota paketista SCART-kaapeli ja kytke se Digiboxin TV-SCART-liitännästä television SCART-liitäntään. Kytke laajakaista Modemin virtalähde pistorasiaan. Ja virtalähteen johto palvelureitittimeen. Kytke myös digiboksin virtalähdepistorasiaan ja virtalähteen johto digiboksiin. Avaa seuraavaksi televisio ja varmista, että valittuna on oikea sisääntulo eli HDMI tai SCART. Digiboksia käynnistettäessä näytöllä näkyy viisi pistettä rivissä. Odota, kunnes pisteet ovat yksitellen muuttuneet harmaista vihreiksi. Vilkkuva keltainen piste kertoo, että lataus on käynnissä. Vihreä piste ilmoittaa, että lataus on suoritettu. Kun kaikki viisi pistettä ovat vihreitä, Digiboxin ohjelmisto on valmis. Mikäli piste muuttui latauksen aikana punaiseksi, katso laitteiden mukana tulleen asennusohjeen lopussa olevasta ongelmatilanteet taulukosta, mitä pitää tehdä. Sonera viihteen aktivointi. Kun Digiboxin ohjelmisto on asentunut, ruudulle ilmestyy käyttäjätunnuksen ja salasanan syöttöä varten valikko. Sonera viihteen käyttö aktivoidaan kaukosäätimen avulla. Nyt tarvitaan kymmenen merkkistä käyttäjätunnusta ja salasanaa, jotka olet saanut Soneralta kahdessa eri tekstiviestissä. Tämä pitää tehdä vain kerran. Mikäli syötit virheellisen numeron, voit palata taaksepäin kaukosäätimen navigointinäppäimiä käyttäen. Syötä käyttäjätunnus kaukosäätimen numeronäppäimillä. Numeronäppäimen painamisesta numeron näkymiseen ruudulla saattaa kulua pieni hetki. Kun olet syöttänyt koodin, vaihtuu rivi automaattisesti. Syötä samalla tavalla salasana. Paina kaukosäätimen OK-painiketta OK ja odota hetki. Sonera viihdepalvelu on nyt käytössäsi. Jos tarvitset lisäapua tai sinulla on jotain muuta kysyttävää Sonera viihdepaketin asennuksesta ja käyttöönotosta, apua löytyy muun muassa Helpson palvelusta. Soita numeroon 0600 10 100 tai käy osoitteessa helpson.fi ja varaa lähituen palvelukäynti.